tää Lammussa haastattelussa uuden mielensä pahoittajan elokuvan pressinäytöksessä näyttelijä Heikki Kinnunen, ja aluksi kysyisi, että mitä kuuluu? No kuule, nyt kun mä katselin ton elokuvan, niin mut kuuluu ihan hyvää. Mä tykkäsin itse siitä kovasti. Ainakin kavereiden suorituksesta. Itse elokuva, se oli muuten hyvin leikattu. Vuoden 2014 mielensä pahoittajassa pääosa näytteli Antti Litja, niin miltä tuntui tavallaan astua niin kuin eläköityneen ja roolistaan palkitun Litjan rooliin? Ei sitä sillä tavalla ajattele. Jokainen tekee sen omalla laillaan. Sitähän mielensä pahoittajan näytelmiä näytellään ympäri Suomea ja siellä on aina eri ukko tekemässä. Ja en mä voi tuota lähteä hankkia matkimaan. Se on jokaisen tehtävä itse näkee. No, mitä voit kertoa roolihahmostasi tässä elokuvassa asiaa tuntemattomille? No, elokuvassa roolihahmo, sehän on tietysti jää jotain muuta kuin kirjassa lukien. Ihminen lukee kirjaa, niin jokaisella on oma mielikuva. Ja elokuvassa se on konkreettisesti sitä. Ja elokuva on aina ihan eri kuin kirja. Sen on pakko olla ihan jotain muuta kuin käsikirjoitus. Muuten siitä tulisi vaan mieleen Elsa Pauttajan monologi muutamalla sivureplikillä. Mennään sitten vähän myös muihin aiheisiin. Sä oot tehnyt kunnioitettavan ilmeisesti jo 50 vuoden uran näyttelijänä, niin mitkä roolit tai projektit on jäänyt erityisesti mieleen? Tämä tiedä kyllä kai se kaikkein hienoin projekti oli koko se Turun aika. Holmerin Lompakan kanssa ja kavereiden kanssa. Se on se semmoinen hieno hetki elämässä. Silloin oltiin nuoria miehiä. Alta 30 kun mentiin ja pikkusen päälle 30 kun lähdettiin. Se oli nuorten miesten laji, mutta mieleenpainuva ja se oli semmoinen oppiaika. Palaatko sitten koskaan nostalgisoimaan näitä omia projekteja? Katotko nauhalta tai millainen suhde sulla on nykyään näihin? En mä hirveästi niitä kattele, mä oon ennättänyt. Mä oon koko ajan vielä tääkin päivä asti näytellyt. Ne on aina siellä. Kyllä niitä siellä taltioita ja on, mutta sitten tulee jotain mielenkiintoisempaa. Vaikka urheilua, niin mä katson sitä. Sitten tuli tämmöinen yleisökysymys, että tekikö ooppera sinun vaikutuksen, kun esiinnyit Mozartin Taikahuilussa? No sekin, kato, mä olin 3 kesää Savonlinnan oopperajuhlilla, eli kuningas lähtee Ranskaan oopperassa. Mulla oli siinä historiaitsija Froissartin rooli. Se oli yksi niistä isoista roolista, tosi puheen rooli, mutta musiikkiin. Että en mä tiedä, olihan se kiva laulaakin oopperassa Roineen kanssa. Joo, vaihtelevalla menestyksellä. No. Loppuun kysyisin, että mitä tulevia tai käynnissä olevia projekteja sulla on vielä lähipiirissä? No kuule, lähipiirissä ihan nyt tässä tämän kuun lopussa aletaan tehdä. Mielensä pahoittaja tekee televisiosarjan. Kyrökin näyttelee siinä mielensä pahoittajan kanssa. Pahoittaja pyörii siellä sun täällä ja tivaa ihmisiltä, miksi mä oon ollut tämmöinen tai mitä ne nyt on keksinyt käsikirjoittaja. Sitten siitä tuleekin pieni paussi ja marraskuussa. Mä aloitan Tampereen teatterissa. Mikko Roja dramatisoi Linnankosken Pakolaiset nimisen romaanin. Se on kirjoitettu 1907. Sitä harjoitellaan ja sitten keväällä mä aloitan Leija Klemovan kanssa jotain, ettei me niin. Okei. Okay. Että kyllä tässä on niin kuin vuositiedossa vielä. Joo, okei. Okay. No kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea leffa ja uusien projektien pariin. Kiitos.